Huomenta vaan, tai päivältä, kun katsoi tätä videota. Mitäs teidän yö meni? Ei vitsi, mikä yö. Otin 9 aikana iltalääkkeet eilen. 11 ja 12 välillä oli semmoinen, että mä voisin vaikka räpiköidä Atlantin yli ja takaisin. En tiedä, no, mä en tiedä vaikuttaako se sittenkö. Mulla on toisen asteen ADHD todettu ja otin aamulla ADHD ja mielialaa nostava lääkkeet eilen aamulla 6 jäljestä ja että olisiko siinä jotain niin yhteyttä sille, että mä en saanut, niin viime yö oli semmoinen, että mä niin menin yhden jälkeen nukkumaan. Se mä nukuin niin tosi hajanaista, että mä heräsin johonkin koko ajan ja pyörin ja pyörin ja kävin vessassa sun muuta. Ja, niin että mä otin aamulääkkeen 6 jälkeen eilen aamulla ja sitten, että olisiko se lääkkeen vaikutus loppunut sitten ennen myöhäistä iltaa. Että tuo ADHD taas nosti päätänsä, että niin energiataso nousee ja virillisyystaso nousee ja keskittyminen taas loppuu, että en tiedä, onko siihen vaikutusta. Ja otin kyllä normaali aikaa niin iltalääkkeet tai vähän myöhemmällä, mutta kuitenkin otin iltalääkkeet. Ei samperi tullut yhtään niin missään kohdalla semmoinen, että nyt menee väsyttää, että nyt menen nukkua. Ei missään vaiheessa. Mä mietin, että kello oli puoli. Olikohan se jotain yksi tai jotain vähän päälle, että ei tästä tule mitään. Jos mä istun koneella, niin mä istun vielä 6 aikana aamulla. Ei siinä vaan, mistä menin nukkumaan tai yritin mennä nukkumaan. Mä pyörin sen varmaan 1,5 tuntia sinne. Ei sitten saanut unta. Sitten mä nukahin ja sitten mä heräsin johonkin valoon, kun katsoin mun laturi oli vissiin mun porukoilla noin, niin. Mulla oli kato varavirta lähteestä yksi johdon kanssa laturissa, niin siinä on siniset ledivalot. Se, missä näkyy sen virtataso, niin ne katoinkin hohkas kato kattoon. Mä heräsin siihen ja sitten mä laitoin sen väärinpäin, että se valot jää. Ei, sitten mä heräsin johonkin muuhun. Ja sitten koko ajan jotain, sitten mä nukuin. Ja sitten ihme, kyllä mä en sitten tajua, että on toinen vai kolmas ihme, että heräsin 6:30. Ei ollutko 6:30, ei. Suljetaan 6 jälkeen. Mä olin, että tämmöinen yö ja mä herään tähän aikaan. Terve. Ja olo oli taas heti niin virkeä ja virilystaso heti niin katossa ja ettei niin mitään järkiä. Ja nytkin olo on niin virkeä, vaikka mä en ole mitään kofeiinipitoisia juonut. Enkä mä oon ainut, mitä mä otin, niin aamulääkkeet ja kaakaolasi ja vähän niin vitamiineja kanssa, mutta ei, ei yhtään mitään. Mä en, ei samperi vielä. Mä en tajuta, että onko tuo ADHD taas nostaa päätänsä oikein kunnolla taas. En tiedä. No, tästä on hyvä jatkaa. Katsotaan, mitä tästä päivästä tulee. Aamupäivästä selvitty. Tuli kotia justi. Kotia justi oli niin sanotusti vanhoja ihmisiä taas auttamassa. Nyt tässä justiin tyhjänä sähköpostia Stutman, EMP-Vis, Stutman uudesta Applibris, Pöllöklubi, Kärkkäinen Discoland, Pannaatika Audio, My Trend Bones, pois. Kaikkia tämmöistä turhaa paskaa, jos suoraan sanottuna. Tämä muuta. Kaikkia turhaa paskaa poisti justiin sähköpostissa. Nyt mä katson samalla kaverin striimiä. Ja itse asiassa silloin niin kuin Facebook, kun sanoo tuo YouTube Hentsu. Ja Twitchistä löytyy Hentsu. Kannattaa seurata. Ja maanantaita odotan paljon. Ja yleensäkin ensi viikkoa. Täällä on satanut kauhean, täällä on satanut lunta vähän sen pyryttänyt ja
ja tuossa vanhoilla ihmisillä kävi puita ajamassa pannuhuoneeseen. Vähän siivousta ja sun muuta tämmöistä. Että se oli tässä mun aamupäivä. Paska yö takana, mutta ei kyllä nyt vieläkään niin tunnu, että olisi tuota väsynyt tai yliväsynyt. Ei yhtään tunnu. Vähän semmoinen nuutun. No, se on ihan normaalia. Hitto, mulla on muuten harmaita. No, nehän johtuu mulle saadusta syöpähoidosta aikoina. Niin se tälee tänne asti, tänne monen vuoden, tai niin kuin muutaman vuoden taaksepäinkin, eteenpäin. Tai ei voi mitään. Harmaat tulee jossain vaiheessa, mulla tulee vähän enemmän. Sä samalla kato valokuvaustarvikkeita. Jos huomenna olisi parempi päivä tai niinku ilman, niinku säällisesti parempi päivä, niin voisi lähteä valokuvaan johonkaan. Ensi viikkoa todellakin odotan, että pääsisi saisi se uuden objektiivi. Kauhia säästökuuri taas päällä ja jos yritän säästää seuraavaa. Saa nyt nähdä sitten, että mihinkä rahkeet riittää. Ai että. Korolla pelastaa niin jälleen kerran tosi hyvin, että ei mitään ongelmaa. Muuta ongelmaa se, että taas on pian bensatankki vähän tyhjä, että taas tankat. Tai ei kyllä paljon nappaa, kun laittaa 20 euroa tämmöisillä bensahinnoilla. Tämmöisellä bensahinnoilla ei kannattaisi laittaa 20, 40kin ei saa paljon mitään, mutta saa nyt jonkin verran. Ja mulle tulee ensin, joo. Tässä mietin samalla ensi viikolla, mitä tapahtuu. No, saa nähdä. Näkee sitä aika näyttää. Sitten kun mä saisin uuden objektiivin, mikä tulee niin lähtisi valokuvaa tuonne metsäteille ja jos näkyisi vaikka joutsenia ja jos jopa hirveen näkisi tai jotain. Yhettää. Ja laturi, mä huomasin just eilen illalla, että laturi oli ja vanhemmille, niin nyt on varavirta lähteen poimi nyt mä lataan sitä puhelinta. No, kai sekin käy hätää tilanteessa. Hätä ei lue lakia. Ainakin ennen sanomista. En mä tiedä, että pitääkö se paikkansa nykyään. Voi olla, että ei. Mä oon vähän väsyneen näköinen, mutta ei mua väsytä. Enkä mä sitä yliväsynyt. Voi olla sitä, että käy parturissa taas, voi jättää. Siinäkin menee muutama kymppi. Jos ei mun iso sisko leikkaa. Ei ole kyllä kahvirunnut vaikuttaa. Jotta se ison, kaksi kuppia, eikö ison kuppia kahvia tässä vajaa puoli tuntia sitten. Tai no, tunti sitten. Oikeastaan tunti sitten. Eikö? 40 minuuttia sitten. Joo. Sitten kun mulla on suussa kauhean rakko, kun mulla on paha tapa että paha tapa purra poskilihoja, niin mä oon taas kenti kauheat rakot suussa. Tiedä. No pitäis taas, mulla on muutama kuva jo tuossa kamerassa, mitä mä en ole vielä siitänyt koneelle, että pitäis niistäkin tehdä semmoinen valokuvavideo. Laittaa tänne YouTubeen. Paskakoja vaan saa oikein kunnon musiikki. Tai niin kuin, mä en osaa musiikkia laittaa. Pyytää jotakin neuvoa. Toivottavasti ensi viikolla olisi sulaa tämä lume. Taivas mä odotan kesä ja kevättä. Olisikin jo lämmin. Plus 25 tai
plus 3,2. Tai 3 plus 3,4. Perfecto. Kesä on ihmisen parasta aikaa. Ei, mä en näe, että tästä haukuttelemista tuu mitään. Ei tuu mitään. Tässä justiin mietin, että onko ollaan mitään ylimääräistä, mitä voisi vaikka myyä, se jos saisi muutama kympi tai jopa 101 tai 200. Voisi tuota saada säästörahoja vähän lisää, mutta mä en nyt oikein keksi. Mutta tuo Itala on tuo, mikä se on, kukkavaasi vai mikä tuo, ei kukkaruukko, maljakko, kukkamaljakko. Jonkun hiusosuus, vissi oma. Mä antan taas selviä muutama juttuja. Jos menisi vaikka jonkun toimintakeskuksen vähäksi aikaa, että olisi jotain. Tuohon mulla on nytkin, mutta ei jaksa koneellakaan koko aika istua. Joo, ja ei muuten, että jos joku haluaa, että nähdään enemmänkin mun valokuvaustuotoksia, niin Jorgen Fotografiin, jota Facebookissa. Instassa rokkari alaviiva 1989. Sille mä noita, saa mennä katsomaan. Ja sitten ootapa mäpä katoon tuossa, ootapa nyt, kun mäpä katsotaan. Ei se lukkoa vaan. Pissit, mutta yksityisesti liennut kuitenkaan. Pissi mainostaa sitä. Kirjasta kuopatus on tehty. Mun pääniko. Mikä se on? Ei haave, mutta nämä on tämmöinen niin kuin, ei toimi portaikko. Mikä se nyt on? Silloinkaanpa nyt tuo. No mikä se on, niin kuin, että portaita ja niin kuin, että haaste, ei haaste portaikko, vaan se. Ei selviytymis, mikä se nyt on? Miten mulla nyt sanat näin hukas? Niin. Että kun saa yhden, pääsee yhden portaalle, niin tiedätkö, saavuttaa jotain. Saavutusportaako, mikä onkaan, niin kuitenkin. Ylimmällä portaalla on Sigman 60-600 sporttikanoonille. Maksaa 2040. Se on niin korkea porra. Sillä välillä on kuitenkin Sigman, kolme Sigman Art objektiivia. Sigman Art on niin samaa laatusarjaa kuin Canonin omilla on L-sarjalla. Niin se on Sigman Art. Sigman semmoinen kerma objektiivisarja. Niitä mä halusin. Laaja kuvaa kulmaa ja vähän sitä sun tätä. Löysikin muutama. Mä arvisin laskea. Ja 2 000. Enemmän kuin mun auto. Säästeliäisyys kannattaa. Mä nyt kerään kaikista mahdollisista ylimääräisistä rahaa ja nostan tuolta lompakkoon. Tai korttilompakkoon. Kerään pikku hiljaa. Tietenkin sieltä lompakosta menee nuo pensaraat, mutta kutakuinkin. Ei mitään. Jatketaan harjoituksia. Eikö tämä päivä oli tässä? Vähän aikaa sitten tuli kotiin.
oli pomua on tämmöinen parissa hidauskeikassa. Kiintolääkkeet otettu ja piolle se nolla taulusarva olo. Tosi mukava illan päätös kyllä. En kyllä valita yhtä. Mukava vaihtelu. Tässä otin iltalääkkeet ja sammutin valot. Tässä nyt koneella vielä vähän aikaa istu. Sä missä vaikka nukkua. Tää on nähdä. Huomenna voisi jotain jännää keksiä. Sä en tiedä mitä keksiä. Saa nähdä. Aika näyttää. Tai huomenna. Kello 20 yli 12, niin voi sanoa, että tänään, että mitä, sitä ei sä tiedä, että mitä tänään keksii. Tunta ei kyllä paljon tarvitse kyllä odottaa. Mulla on vähän semmoinen olo, että mä joudun katoa pystyä. No. Jos huomenna olisi vähän vielä parempi päivä kuin tänään. Tänäänkin oli hyvä päivä ja huomisesta olisi vielä parempi. Jos olisi vielä parempi. Aika näyttää. Ensi viikko odotellisi. Ensi viikolla tulee sitä video taas pihalle. Ei, mutta hyvää työtä katsojille. Tai hyvät huomenna, jos kukaan nyt katsoo milloinkin tätä näin. Terve vaan. Morjens.